Minä olen Mikko Sivonen ja tämä on Koko kansan kirja -ohjelmasarja. Tässä ohjelmasarjassa käymme läpi Raamatun kertomuksia luomiskertomuksesta aina viimeiseen kirjaan, ilmestyskirjaan saakka. Ja katsomme, kuinka nämä kertomukset liittyvät toisiinsa. Kuinka hyvä Jumala on laittanut oman hyvyytensä ja pyhyytensä näytille luomakunnassa. Ja syntiinlankeamuksen karmeus ja toisaalta hyvän Jumalan armollisuus vapauttaa syntiinlankenut maailma hänen oman suunnitelmansa ja poikansa kautta. Tässä neljännessä jaksossa käymme läpi lakia. Täällä studiossa kanssani keskustelemassa on Antti Laato, Åbo Akademin vanhan testamentin professori. Tervetuloa. Kiitoksia. Ja Juho Sankamo, teologian tohtori ja Suomen Raamattuopistolta sieltä opettajan. Tervetuloa. Kiitos. Ihan aluksi haluan esitellä pari kirjaa, Antin kirjaa, jotka liittyvät tähän teemaan hyvin, hyvin tärkeästi. Emmauksen tiellä, miten ensimmäiset kristityt selittivät vanhaa testamenttia. Eli Jeesus siellä Luukkaan evankeliumin lopussa ylösnoustuaan sanoo, että koko kirjoitukset, kaikki kirjoitukset, koko Toora ja profeetta ja psalmit, kuinka ne liittyvät häneen. Erinomainen kirja luettavaksi. Ja toinen juuri ilmestynyt vanhan testamentin selitysraamattu, ensimmäinen osa laista, eli viidestä ensimmäisestä Raamatun kirjasta ja siihen selityskirja. Näitä molempia kirjoja voin suositella lämpimästi. Ennen kuin mennään keskustelemaan aiheesta, niin katsotaan The Bible Projectin tekemä animaatio, joka johdattaa meidät sitten tähän keskusteluun. You're most likely familiar with the Ten Commandments in the Bible, stuff we generally take as good advice. Don't murder, don't steal, honor your parents, the list goes on. And those are just the first 10. There are actually a total of 613 commands, all given to ancient Israel, found in the first 5 books of the Bible, which in Hebrew are called the Torah. Now the word Torah is usually translated in English as the law, because it has all of these laws in it. And as you read through them, you wonder, am I supposed to obey some of these? All of these? I mean, what's the purpose of the law? Well, that translation is kind of confusing because while the Torah has laws in it, the book itself is fundamentally a story about how God is creating new kinds of people who are fully able to love God and love others. And when Jesus taught about the Torah, he said that he was bringing that story to its fulfillment. So walk me through the story and how it's fulfilled. So the story begins with God creating humanity who rebels. And God chooses Abraham to bless all of the nations through his family, who end up in slavery down in Egypt, and so God rescues them. Then at Mount Sinai, God makes a covenant with Israel, like an agreement. And all of the laws that Moses gives to Israel are the terms of that agreement. They're like a constitution. And so some of the laws, they're about rituals and customs that set Israel apart from the nations. Other laws are about social justice or morality. And by following these, Israel would show the other nations what God is like. Okay, so the rest of the Torah is just the complete list of laws that Moses gives Israel? No, the rest of the Torah just continues the story. And the 613 commands are only a selection from that original constitution. And even these have been broken up and placed at strategic points within the story. Now pay attention, because you'll see a really clear pattern. Moses gives the first laws to Israel. Yeah, don't worship other gods, don't make idols. And then right after that, there's a story of Israel breaking those very laws. Yeah, they worship the golden calf. And so Moses gives some more laws, and then you get more stories of rebellion. Some more laws, rebellion again, some more laws, more rebellion, and you start to see the point. Right, no matter how many laws, they're just gonna continue to rebel. So at the conclusion of the Torah's story, Moses gives this final speech to Israel as they prepare to go into their new home, and he tells them, "You guys, I know that you're not going to follow all of God's laws. You've proven to me that you're incapable." And Moses says the problem is that their hearts are hard and that they're going to need new, transformed hearts if they're ever going to truly follow God's law. And he was right. I mean, the story goes on to recount Israel's total failure. They go into the land, they break all the laws. Right. Now, the next section of books in the Jewish tradition are the 15 books of the prophets, and they reflect back on the story.
For example, Ezekiel, he said that if Israel was ever going to obey the law, God's Spirit would have to transform their hard hearts into soft hearts. And Jeremiah said that's when obedience to God's commands wouldn't feel like a duty, but they would be written deep in their hearts. And Isaiah, he promised a future leader, Israel's Messiah, who will lead all of the people in obedience to the law. Now, in Jewish tradition, all of these books together are called the prophets, even the historical books, because they're continuing the story told from the perspective of the prophets. Okay, so we have the law and the prophets, and they're telling one connected story about God's desire to bless the whole world through a people, Israel, who it turns out needs a new heart. Yes, and Jesus saw himself as continuing that story. So he agreed with the law and the prophets when he taught that it's out of the human heart that come the most ugly parts of human nature. It's like the default setting of our hearts is opposed to God's law. But Jesus also said that he came to solve that problem, and in his words, to fulfill the law. So what does he mean there, to fulfill the law? Well, first he said that the demand of all of the laws in the Torah could be fulfilled by what he called the great command, that we are to love God and to love others. So that seems pretty easy. I mean, we all want to love. Well, we think we want to love. But Jesus showed how love is far more demanding than we realize. So he quotes the law, do not murder. And he says, yes, not killing someone is a very loving thing to do. But then he also says that when you treat someone with disrespect or when you nurse resentment against them, you're also violating God's moral ideal because you're not treating that person with love. And so Jesus said true love ought to extend even to our own enemies. So even though this command seems very simple, Jesus showed how our hearts are not currently equipped to fulfill even this basic command of God to love others. And that's kind of a downer. But where Israel failed, Jesus brought this story to its fulfillment. As Israel's Messiah, he fully loved God and others, and he showed all of the nations what God is truly like. He did this through his acts of compassion and mercy, and ultimately by loving his enemies even unto death. And after his resurrection, he told his followers that he would send God's Spirit to transform their hearts so that they could follow him and fulfill the purpose of the law, to love God and to love their neighbor. So this fulfills the story of the law and the prophets, or in the words of the Apostle Paul, the one who loves fulfills the law. Milloin laki tai kaikki nämä lait annettiin ensimmäisen kerran ja mitä varten, Antti? Mooseksen lakeja, kun lukee, niin huomaa, että siellä on monta pientä semmoista lakikokoelmaa. Mm-hmm. Siellä on esimerkiksi 10 käskysanaa kiteytettynä ja sitten siellä on tämmöinen liiton kirja, joka on siellä toisen Mooseksen kirjan luvun 20 lopulla alkaa ja sitten päättyy lukuun 23. Sitten siellä on tämmöinen niin kuin pyhyyden laki kolmannen Mooseksen kirjan lopussa ja sitten vielä viides Mooseksen kirja, jonka englanninkielinen nimi Deuteronomy, eli toinen laki, tulee kreikan sanoista, niin ilmaisee, että niin siellä on hyvinkin monta eri lakikokoelmaa johtuen siitä, että tämmöinen Mooseksen nimissä talletettu laki oli vähän erilainen riippuen ketkä ryhmät sen talletti. Sitä voisi verrata ehkä vähän tämmöisiin herätysliikkeisiin tai erilaisiin kristillisiin kirkkokuntiin, joilla on pikkusen erilainen tapa esittää kristinuskon sanoma. Mutta sitten tulee tämä kokoamisvaihe, ja se kokoamisvaihe on ollut joskus siinä 500-luvulla ja 400-luvulla erityisesti, jolloin nämä eri Mooseksen lakikokoelmat on kerätty yhteen, ja siitä on tullut nyt sellainen esitys, kun se meillä on Mooseksen kirjoissa nykyään luettavissa. Mm-hmm. No, jos mennään niihin 10 käskyyn, niin mitä ne kertoo Jumalasta, ne 10 käskyt, ja kuvaile niitä vähän. Niin, siis kyllä mun mielestä 10 käskyä suojelee elämää monelta pahalta asialta. Nyt jos ajatellaan esimerkiksi semmoista käskyä kuin älä valehtele, niin itse ainakin olen huomannut sen oikeassa arjessa ja elämässä, että kuinka paljon valehteleminen tekee pahaa ihmisten välille ja työpaikkoja myrkyttää ja ihmissuhteita. Että älä valehtele, älä anna väärää todistusta lähimmäisestäsi, älä varasta. Nämä on tämmöisiä hyvin maailmanlaajuisia yleispäteviä käskyjä, jotka koskevat oikeastaan kaikkia ihmisiä. Mm-hmm.
Mitä muuta nämä 10 käskyä kertoo Jumalan olemuksesta? No se, mikä tietysti niissä ensimmäisissä käskyissä on hyvin niin kuin poikkeuksellista, on se, että jos ajatellaan sitä toista käskyä, joka ei meidän luterilaisen kirkon katekismuksessa ole otettu mukaan, mutta se on ortodoksisen kirkon ja katolisen kirkon ja myöskin erityisesti sitten juutalaisuudessa keskeinen käsky, eli älä tee itsellesi Jumalan kuvaa, kertoo siitä hyvin varhaisesta traditiosta, joka oli olemassa muinaisessa Lähi-idässä, eli Jumaluutta voitiin palvella ja palvoa, mutta hänestä ei tehty mitään kuvaa. Ja Israelin tapauksessa niin tämä näkyy siinä, että liiton arkun päälle tehtiin kaksi tämmöistä kerubia, ja niillä oli niin kuin kasvot ja siivet oli niin kuin toisiansa vastaan, ja sitten oli tällainen hebreankielinen ilmaisu, että niin hän, jonka valtaistuinta kerubit kannattavat. Eli Jumalan uskottiin ikään kuin olevan näkymättömänä kerubien kannattamalla valtaistuimella. Ja tällainen niin kuin Jumalan läsnäolon symboli, niin tämän varhaisin niin kuin esitysvaihe on tämmöinen pystyyn nostettu kivi. Eli kun esimerkiksi Jaakob yöpy Peettelissä ensimmäisen Mooseksen kirjan luvussa 28, niin hän nosti pystyyn sitten tämmöisen kiven ja vuodatti sen päälle öljyä ja pyhitti sen kiven ja toteaa sitten tästä kivestä, että tämä on oleva Jumalan pyhäkkö. Ja aika erikoinen ilmaisu, mutta tällaisia masepa-kiviä, eli pystyyn nostettuja kiviä, on sitten löytynyt israelaisista niin kuin palvelupaikoista arkeologisissa tutkimuksissa, ja israelilainen arkeologi Uzi Avner on erityisesti eteläisen Juudan Negevin ja Siinain alueelta etsinyt tällaisia niin kuin kivikauden aikaisia niin kuin paimentolaisheimojen palvelupaikkoja. Ja merkille pantavaa on, että näissä palvelupaikoissa on aina ollut tämmöinen pystyyn nostettu kivi, jota ei sitten millään tavalla niin kuin me työkaluilla käsitelty eikä niihin myöskään piirretty mitään. Sitten myöhemmin esimerkiksi profetta Hosea kritisoi israelilaisia siitä, että he ovat tehneet hienoja masepa-kiviä, eli tämmöisiä pystyyn nostettuja kiviä, tarkoittaa, että he on niin kuin työkaluilla muovanneet ja myöskin sitten piirtäneet sinne erilaisia kuvia, jumaluuksien kuvia. Mutta tämmöinen pystyyn nostettu kivi, joka sitten on niin kuin paimentolaisen niin kuin uskon ilmaisu, niin on ehkä jännää huomata se, että meillä on 3 tämmöistä niin kuin uskontoa muinaisesta Lähi-idästä. Israelin uskonto, eli juutalaisuus, sitten napatealaisten uskonto, eli tämmöinen kauppakansa suunnilleen Jeesuksen aikoihin elänyt. Hekin eivät palvelleet mitään niin kuin Jumalan kuvaa, vaan heillä oli juuri samantyyppinen niin kuin anikoninen, ei kuvattu Jumalan palvelusjärjestelmä. Ja sitten islam. 3. Ja näiden kaikkien juuret on tämmöisessä paimentolaiskulttuurissa. Eli se on hyvin mielenkiintoinen tämmöinen uskontohistoriallinen tausta. Tähän voisi vielä semmoisen asian mainita, että ensimmäisessä luvussa, ensimmäisessä Mooseksen kirjassa, jakeessa 26 sanotaan, Jumala sanoi, tehkäämme ihminen kuvaksemme, kaltaiseksemme. Eli ainut oikeastaan hyväksyttävä kuva Jumalasta on ihminen. Eli Jumala käski, älä tee Jumalan kuvaa, mutta sitten hän itse tekee ainoan hyväksyttävän Jumalan kuvan, eli ihmisen, persoonan. Eli kun nämä käskyt sitten annettiin sen jälkeen siinä historiallisessa tilanteessa, kun Mooses on johtanut kansan pois Egyptin orjuudesta, niin mitä varten sitten annettiin nämä käskyt siihen konkreettiseen historialliseen tilanteeseen? Niin, siinä on tietysti yllättävän haastava kysymys, koska siihen pitäisi pyrkiä sitten löytämään semmoinen mielekäs historiallinen ja uskontohistoriallinen vastaus, mutta niin, sitä on usein ajateltu sillä tavalla, että kun nämä Israelin heimot olivat jakautuneina niin kuin 12 eri tommoseen heimoyhteisöön, ja sitten siellä niin toisen Mooseksen kirjan 6. luvun jakeessa 2-3 sanotaan, että Mooses on niin kuin ilmoittanut nyt Jahven nimen, eli Herran nimen israelaisille
kun he ennen tunsivat Jumalan vain nimellä El Shaddai, eli Jumala kaikkivaltias, se on käännetty meidän Raamatussa. Ja silloin tässä ilmeisesti on ollut ajatus se, että niin nämä monet eri heimot niin kuin itse asiassa niin oppivat nyt tuntemaan yhden ja saman Jumalan vielä samalla nimellä. Et siinä on voinut olla tällaisia, että monien satojen vuosien aikana traditiot on lähtenyt vähän eri suuntiin liikkumaan. Jokainen heimokunta ikään kuin oman tradition mukaan elää ja toimii. Ja sitten Mooses oli tämmöinen jonkinlainen yhdistävä tekijä siinä. Ja sitten toinen semmoinen tärkeä asia oli tietysti, että kaikki sitoutui sitten palvelemaan ainoastaan yhtä Jumalaa. Yhtä ja ainoa Jumala. Joo, eli silloin ei ollut tällaista niin kuin uskontofilosofista pohdiskelua näistä jumalten olemassaoloista, vaan se oli hyvin tämmöistä konkreettista. Eli Jumala, muut kansat palvelivat muita jumalia, Israelin tehtävänä oli palvella yhtä Jumala. Ainoata Jumalaa. No niin kuin tässä animaatiossa tuli esille, niin minkälaisia erilaisia lakeja tässä 613 laissa oli? On tietysti nämä 10, jotka usein ja toivottavasti muistellaan jo kotona tai ala-asteella, mutta minkälaisia muita lakeja on? Niin, siis siellähän on tämmöisiä pyhyyslakeja ja sitten on lakeja, jotka koskee erityisesti esimerkiksi pappeja tai Israelin kansaa. Ja sitten on lakeja, jotka koskee kaikkia ihmisiä. Tämmöisiä niin kuin puhutaan yleisestä luonnollisesta laista, joka koskee yhtä lailla pakanoita kuin juutalaisia ja kaikkia. Ja niihin kuuluu nyt kunnioita Jumalaa ja rakasta lähimmäistäsi. Niin siis tämä animaatio, joka oli tehty nyt kristillisestä näkökulmasta käsin, niin juutalaisesta näkökulmasta katsottunahan tämä animaatio olisi vähän toisen tyyppinen. Ja siinähän tavallaan juutalaisessa tulkintatraditiossahan löydettiin nämä 613 käskyä, josta sitten osa on tämmöisiä positiivisia kehotuksia tekemään jotakin, ja sitten toiset oli kieltoja, älä tee sitä. Ja ne jaettiin kahteen ryhmään ja saatiin yhteensä 613, eli se animaation osa oli ihan suoraan niin kuin juutalaisesta tulkintatraditiosta peräisin. Ja näissähän juutalaisessa niin kuin tulkinnan mukaan niin laki on niin kuin yhtä tärkeää, eli kun on kysymys tämmöisestä moraalista tai etiikasta, tai sitten kun on kysymys tämmöisestä pyhittäytymisestä, millä tavalla eletään niin kuin arkielämässä. Esimerkiksi seurataan ruokailusääntöjä, kosher-sääntöjä tai millä tavalla pyhitetään oma niin kuin arkipäivän elämä, miten sapattina vältetään tekemästä työtä ja niin edelleen, niin nämä kaikki on hyvin semmoisia niin kuin tärkeitä näkökulmia siihen. Ja sitten jos ajattelee Uuden testamentin kannalta, niin kristinuskossahan lähdettiin hyvin pitkälle niin kuin korostamaan sitä, että niin Jeesuksen kautta me tulemme pyhiksi. Ja silloin tämä pyhyyttä koskeva laki ikään kuin täytettiin Jeesuksen sovituskuolemassa Kolkatan ristillä, eli tämmöinen uhriteologinen puoli tuli täytetyksi, ja siksi kristinuskossa korostui näkemys, että sitä ei tarvitse toistaa. Ja sitten kuitenkin tämmöinen niin kuin etiikan ja moraalin laki, joka sitten kiiteytettiin myöskin Uudessa testamentissa 10 käskyyn, niin se oli sitten se ohjeistus myöskin, millä tavalla kristityn tulee elää elämään. Eli Uuden testamentin näkökulmasta ne 10 käskyä on vielä normatiivisia tapoja elää kristillistä elämää tai elämää yleensä, mutta ne eivät kuitenkaan anna sitä elämän voimaa, vaan se on Jeesuksen Kristuksen kuolemassa ja ylösnousemassa. Onko näin? Kyllä. No entäs sitten nämä muut lait Uuden testamentin perusteella, näitä rituaalilakeja ja pyhyyslakeja ja myös tätä siviililakeja, niin miten Uusi testamentti sitten ottaa kantaa näihin lakeihin? Niin siis vanhan testamentin ajan Israelissahan Mooseksen laki määritteli ei ainoastaan niin kuin uskonnollista käyttäytymistä, vaan myöskin ihan semmoista yhteiskunnallisen elämän järjestystä. Ja se oli tämmöinen tyypillinen muinaisen Lähi-idän lakikokoelmasta nouseva niin kuin elämän järjestys. Ja sen tarkoitus oli luoda sitten myöskin yhteiskuntaan ihmisten väliset kauppasuhteet ja avioliiton solmiminen ja kaikki siihen liittyvät asiat, niin jollakin tavalla ne piti määritellä, tai kun on kysymys omaisuudesta tai joku saattoi jättää esimerkiksi toiselle
omaa omaisuutta niin kuin hoidettavaksi tai talteen, ja sitten mitä tapahtuu, jos omaisuudelle käykin joku vahinko. Kaikkiin tällaisiin kysymyksiin niin Mooseksen kirjassa niin pyritään antamaan vastausta, mutta kyllä sitten niin kuin, jos ajatellaan Uuden testamentin aikaa, niin siinä oli jo hyvin semmoinen niin kuin idea ja pyrkimys siihen, että kiteytetään se Jumalan laki jollakin tavalla. Ja sitten se kiteytettiin tähän rakkauden kaksoiskäskyyn ja ajateltiin, että 10 käskyssä niin ne ensimmäiset käskyt koskee jumalasuhdetta ja muut sitten suhdetta lähimmäiseen. Ja tästä tuli niin kuin sellainen avain. Ja mitä tulee sitten uhrilakeihin, niin ne nähtiin nimenomaan niin kuin täyttyneiksi Jeesuksen kuolemassa. Ja kun ne oli täytetty kerran täydellisesti kerta kaikkiaan, niitä ei tarvinnut sitten tämän teologisen näkemyksen mukaan enää toistaa uudelleen. Eli semmoinen ymmärrys, että kun puhutaan usein, että rakkauden kaksi kaskoiskäsky, niin sitä ei saa kuitenkaan nyt sitten erottaa näistä 10 käskystä. Tai mikä niiden välinen suhde on, Juho? Tämä rakkauden kaksoiskäskyn ja 10 käskyn välinen suhde. Niin, Jeesushan tiivistää lain siellä Matteuksen evankeliumissa. Hän sanoo, että rakasta Jumalaa koko sydämestäsi ja sitten lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Ja näin tiivistää käskyt, jotka löytyy Mooseksen kirjoista, ja kyllähän 10. käskyssä niin ensimmäinen taulu, niin kuin ajatellaan, käskyt 1 ja 3 käsittelee suhdetta Jumalaan, ja sitten käskyt 4-10 niin käsittelee suhdetta lähimmäiseen. No mikä sitten ja sitten tietysti niin tämä ei ollut pelkästään Jeesuksen ajatus, vaan tämä oli sitten myös, eikö ollut Rabbi Hillel ensimmäisellä vuosisadalla, joka tiivisti lain suurin piirtein samalla tavalla. Että tämmöistä keskustelua käytiin juutalaisuudessa, ja kuningas käsky, tee lähimmäiselle niin kuin tahdot itsellesi tehtävän, niin sekin löytyy sitten myös juutalaisuudesta. Taitaa löytyy myös konfutsialaisuudesta, että nämä on tällaisia niin kuin yleinen laki tavallaan. No mennään tässä viimeiseksi 5 minuutiksi vielä sitten Uuden testamentin perspektiivistä. Mikä on, nimenomaan mitä löytyy Uuden testamentin teksteistä, että mikä tämä lain tarkoitus nyt on vähän sieltä juutalaisesta kontekstista, ei pois, mutta sieltä synnyttäen nyt, miten teologisesti esimerkiksi Jeesus ja Paavali sitten kuvailevat lain tarkoitusta? Niin tässä animaatiossa alussahan viitattiin roomalaiskirjeen 13. lukuun, ja siellä lopussa esimerkiksi käsitellään juuri tätä rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi, ja siinähän sitten luetellaan nimenomaan nämä lähimmäistä koskevat käskyt 10 käskyn piirissä, ja sehän tavallaan niin kuin kertoo, että niin lähimmäisen rakastaminen, niin se vaatii myös Uuden testamentin näkökulmasta käsin semmoista vähän pientä tarkennusta, että se ei ole semmoinen yleinen semmoinen niin kuin hyväksymisen mieliala, vaan se on yllättävänkin semmoisia niin kuin konkreettisia tekoja, joita sitten, joille asetetaan semmoisia tietynlaisia rajoja. Et voidaan sanoa, että rakkaus ilman rajoja ei ole rakkautta, vaan sekin on semmoinen ehkä hyvä vähän pohtia nykyaikana sitä, että mitä se tarkoittaa, kun rakastaa Jumalaa ja rakastaa lähimmäistä. Jotakin rajoja tarvitaan, ja ne rajat määrittelee juuri sen, miten se rakkaus kohdistuu. Ja näinhän se tietysti on kaikessa. Varmaan pari suhdeterapeutti antaisi niin kuin tämmöiset samanlaiset ohjeet, eli rakkauden täytyy näkyä semmoisissa selkeissä, konkreettisissa teoissa, ja sen takia niin mun mielestä on hyvä, että Uudessa testamentissa 10 käskyä tällä tavalla vahvistetaan. Ja sehän on tietysti myöskin ollut luterilaisen niin kuin tämmöisen konfirmaatio-opetuksen, mitä Suomessa nyt on harrastettu jo monta sataa vuotta, niin semmoinen peruslähtökohta, eli opetetaan niin kuin 10 käskyn opetukset, ja tähän on yhtä lailla muidenkin kirkkokuntien intresseistä nämä 10 käskyn. Eli ne näkyy semmoisena normatiivisena ohjeistuksena, nimenomaan rakkaudellisena, hyvänä elämänä. Minä muuna Uudessa testamentissa lain tehtävät, näkyykö muuta? Niin, siis tietysti, jos lukee vaikka Vuorisaarnaa, joka on tiukinta lakia, niin. Mitä on olemassa varmasti, niin siellähän sen voi katsoa sillä lailla, että se on niin kuin synnin peili. Sitä kun katsomme, niin huomaamme olevamme syntisiä, rikkomme Jumalan tahtoa tosi monessa kohtaa. Ja sitten toisaalta sen voi nähdä myös tulkita sillä lailla, että Kristus on lain täyttymys. Eli kun siellä on ne 10 tai 8 autuaksi julistusta,
niin Kristus on tämä täydellinen autuas, joka armahtaa meitä, joka täyttää lain meidän puolesta, joka täyttää vuorisaarnan, ekaksi antaa sen Galilean kukkuloilla ja toisen kerran tekee sen vuorisaarnan Golgatan vuorella ja kuolee meidän puolesta. Me rakastaa meitä jopa vihollisiaan loppuun asti ja pelastaa heidät. Eli toisaalta laki, kun me peilaamme, niin huomaamme, että me emme ole aina sitä täyttäneet, ja sitten Jeesus sanoi, että minä en tullut kumoamaan lakia, vaan täyttämään sen. Ja sitten tietysti semmoinenkin asia, että varhaisessa kristinuskossa, kun katsomme nyt jotain 150-luvun kristillistä uskoa, Justinus Marttyyri, niin kyllähän nämä varhaiset kristityt ottivat vuorisaarnan hyvin tosissaan, että heille tämä oli tavallaan visio, kuinka elää pyhässä hengessä Kristusta seuraten Jumalan lapsina tässä maailmassa. Et se ei ollut, se oli myös ihan niin kuin tämmöinen niin kuin kutsu elää pyhää elämää ja ottaa tosissaan tämä. Ja sitten tietysti tämä rakkauden ylistyslaulu ensimmäisen korintolaiskirjeen 13. luvussa, niin, joka sitten usein luetaan vihkipareille, niin siinäkin oikeastaan se on hyvin tämmöinen kristologinen, jeesuskeskeinen, kristuskeskeinen niin kuin ylistyslaulu sille Jumalan rakkaudelle, joka on tullut ilmi Kristuksessa. Eli tavallaan päästä osalliseksi Kristuksen yhteydestä tarkoittaa, että pääsee osalliseksi Kristuksen rakkaudesta, joka sitten voi säteillä myöskin meidän suhteissamme lähimmäisiä kohtaan. Ja se on oikeastaan se kristinusko niin kuin semmoinen perussanoma, eli jokainen elämässä hyvinkin surkeasti epäonnistunut voi Kristuksen yhteydessä löytää niin kuin uuden alun, ja Kristuksen rakkaus niin kuin parantaa, hoitaa ihmisen kuntoon ensiksi ja sitten antaa hänelle niin kuin uuden mahdollisuuden elää muiden ihmisten kanssa. Eli tämmöinen hyvin lohdullinen näkökulma Kristuksen yhteydessä ja ylipäätänsä Uuden testamentin sanomasta avautuu. Eli laista voisi sanoa jotenkin, että se on hyvä tapa ja Jumalan antama tapa elää, mutta se itsessään ei vielä anna sitä elämää, että se elämä tulee sitten sen täyttäjän Jeesuksen Kristuksen kautta. Oliko sulla vielä? Itse asiassa vuorisaarnassa niin intialainen Mahatma Gandhi arvosti vuorisaarnaa hyvin paljon, ja hän sanoi, että häntä ei oikeastaan kiinnosta, että onko Jeesus puhunut sen, tai niin kuin, että liittyykö se Jeesukseen millään tavoilla. Mutta tässä mun mielestä Mahatma Gandhi teki ratkaisevan suuren virheen, koska jos luemme vuorisaarnaa erotettuna Jeesuksesta, niin se todellakin meille kuolemaksi. Eli se on niin tiukkaa lakia, mutta sitten taas kun nähdään, että Kristus on täyttänyt tämän lain meidän puolestamme, niin silloin se evankeliumi aukeaa sieltä. Kiitos tästä keskustelusta, Antti ja Juho. Tässä jaksossa kävimme läpi lain roolia siellä juutalaisissa kirjoituksissa, vanhassa testamentissa, ja myös sitten kuinka uusi testamentti Jeesus tulkitsee ja tulee täyttämään ja vapauttaa ihmiskunnan, ensin juutalaiset ja ihmiskunnan sitä kautta syntisyyden orjuudesta elämään yhteyteen Jumalan ja lähimmäisen kanssa. Minun nimi on Mikko Sivonen ja tämä on Koko kansan kirja.